Sienivaltakunnan lakikokous. Rooleissa Herra Tatti, Herkkutatti junior, Rouva Kärpässieni, Suppilovahvero ja sienipoliisi Kanttarelli. Sienivaltakunnan lakikokous on täten avattu. Ensimmäinen asia, etäisyyssääntö. Herkkutatti junior, ole hyvä. Ehdotan, että jokaisen sienen pitää kasvaa ainakin metrin päässä toisesta. Yksityisyyttä. Tilaa hengittää. Metri. Kulta. Minä olen elävä installaatio. Minun on tarkoitus nähdä. Minä en mene minnekään puskaan piiloon. Meitä suppiloita on 41 rykelmässä. Jos metrisäätö tulee, me hajotaan kuin käpysateessa. Minä otan tämän haltuun. Mittanauha on mukana. Tarkastukset alkavat heti. Ei vielä tarkastuksia. Siirrytään seuraavaan kohtaan. Sädelaki. Rouva Kärpässieni. Vähintään 3 sumuista aamua viikossa tarvitaan ja kevyttä tihkua iltaisin. Näytän nääs parhaimmaltani kosteana. Ei me voida säätä tilata. Ei me olla meteorologeja. Sade tulee kun tulee. Se ei kysy meiltä. Toisin kuin Kanttarelli. Sateella kaikki sienet ovat velvoitettuja käyttämään liukuesteitä. Törmäyksiä ei enää suvaita. Viimeinen asia. Porokielto. Ehdotuksia. Ne tallovat meitä jatkuvasti. Vaadin porojen porttikieltoa metsään. Tai ainakin liikennemerkki. Sienet eivät ole jalkakäytävä. Voin rakentaa tarkastuspisteen. Sienipassi vaaditaan ylitykseen. Jos poro astuu päälle, alan laulaa oopperaa ja se on vakava varoitus. Hyvä on. Kokous päättyy. Seuraava pidetään, kun seuraava sade loppuu tai kun Kanttarelli kyllästyy.